Nimi. Sano sen nimi. Mä sanon nyt viimeisen kerran. Ei oo ketään. Olen Tuuli. Mun Krista. Skirttaa siellä. Mitä sä teet? Oon psykologi. Mitä kauan te ootte seurustellut? Ajan vuoden. Mä muutan pois täältä. Siis miksi? Tietääks se vaimo susta? Pakko sanon tietää. Niin. Onks susta niinku parempi kuolata vuosikausia joku etäihastuksen perään, kuin että panna joskus hiukan? Pirsit sitten aamusta onneksi. Jos sä et halua menettää sitä ihan kokonaan, niin sitten pyydät anteeksi ja toivot parasta. Mä olen liian pitkään jo miettinyt. Miten mä tapaan mun ex-miehen nykyisen? Minne me ollaan menossa? Mä oon sulle yllätys.